puoliajalla fanitapaaminen. Tänään fanitapaamisessa on joukkueen maalivahti. Artto! Puoliaika pylinöitä. Huutakaa menkää alle kaverilla mies laidassa. Huutakaa syötä alas. Jotain vittu. Ainakin on huutanut koko ajan syötä alas. Ja Eila, kato nopeasti. Syötellään pelkästään. Aina kun saa pallon, niin alaspäin vaan. Se syöttö, niin silloin ne nostaa sen niinku vittu ylös. Ja alas, niin silloin ne lähtee nostamaan. Kyllä te sen maalin saatte tehty. Kyllä ne sen maalin. Positiivista ajattelua. Kyllä me tää hävitään ihan sama. Syötellään alaspäin ja odotellaan kun vaan tekee maali. Odotellaan saunailtaa. niin. Yhdessä semmosesta tulee maali, mitä Viltsullakin on pelattu pitkin ja se pistää sieltä mulle keskelle. Niin tulee. Yhden kerran, niin Viltsu saa siitä alimman pakion alapuolelta sen. Peli pyörii täällä, niin sitten toisen puolella. Olisi hyviä syöttöjä kulmi. Tosi hyvä peli oli. Ei, vaan monta kertaa tuollakin Viltsu oli tuolla laidalla ja päätetään, mä olin ihan samalla tasolla. Arttu, onko sun nuuska? Meillä on aika hitaita pakkoja. Sun nuuska? Mulle?